Heikelä Korporaatio. Jos kuulet tämän, olet liian lähellä. Ja hyvät ystävät, talouskeskustelu on siinä mielessä inhottava laji, että siitä on vaikea tiivistää hauskaa 30 sekunnin YouTube-klippiä, joka päättyy naururemakkaan, mutta yritetään silti. Tänne studioon on tullut köyhän miehen Ron Paul. Hän on edistyspuolueen puheenjohtaja Jouni Fleming. Tervetuloa. Kiitoksia paljon ja kiitoksia Ron Paul-vertauksesta, ne kelpaa aina. Jopa köyhän miehen. Kyllä, kaikki Ron Paul-vertaukset plussa. Ron Paul, 76-vuotias republikaani. Älä ole ikärasistinen. No ei, minä olen ikärasistinen, mä vaan totesin faktan. Jouni Fleming on 29. Tai onko jo 30 tullut täyteen? 29 vielä. Edelleen, okei. Ron Paul tavoittelee republikaanien presidenttiehdokkuutta. Ja hänestä voi sanoa, että hän on tämmöinen talousliberaali republikaani. Ihan ensimmäisenä nyt, kun lähdetään nämä vertaukset, niin Jouni, mikä sun horoskooppi on? Yleensä mun tapana vastata tähän kysymykseen, että mun horoskooppi on Batman, mutta oikeasti se on Oinas. Oinas. Rauhallinen. Joo, ootapa Wikipedia auki nyt. Äkkiä. Kai se on sulle ok, jos me luodaan sulle samalla tien nouseva merkki ja kuumerkki ja muut. Kunhan mun ei tarvitse maksaa niistä, niin se on ihan ok. Ei tällä kertaa. Hei, mitäs Jouni, sä oot kirjoittanut raflaavia asioita, siis edistyspuolue.fi on osoite, jossa te haette kannattajia tälle puolueelle, että saatte sen jäsenrekisteriin ja 400 ihmistä siellä nyt pyöreästi on tällä hetkellä kirjannut omat tietonsa. Joo, siis kannattajakortteja haetaan tällä hetkellä. En ole ehtinyt päivittää sitä lukua, että tällä hetkellä meillä on noin 500 kannattajakorttia kasassa. Aloitettiin tuossa vuodenvaihteessa, että siihen mennessä ihan kohtalaisesti tullut. Paljon herättää kiinnostusta tämä edistyspuolue ja ihmiset on tosi hyvin ottanut vastaan tätä. Okei. No hei, mennään nyt ihan ensinnäkin niin vaikka yhteen raflaavuuteen. Sä oot kirjoittanut Turun Sanomiin hassun hauska jutu, jossa totesit, miten se olikaan. Irtisanomissuoja lisää työttömyyttä ja pahoinvointia. Harri ei ihan purematta niellyt. Niin mun on vaikea niin kun nähdä itse tällaisena elatusvelvollisena ihmisenä, niin mä en kyllä yötäni välttämättä nuku yhtään sen rauhallisemmin, jos työnantaja jollain tavalla puuttuu mun irtisanomissuojaan siten, että työnantaja pystyy antamaan mulle helpommin potkut. Ja mä en tiedä, miten se lisää mun hyvinvointia. No se lisää siinä mielessä sun hyvinvointia, että mitä helpompi meillä on tämä irtisanominen tavallaan, niin sitä enemmän meillä on työllisyyttä. Sun on helpompi saada se uusi työpaikka, sun on helpompi vaihtaa sitä työpaikkaa. Nyt sä oot tavallaan sun työpaikan vankina lainausmerkeissä silleen, että jos sä tykkää sun pomosta, niin joo, se on ikävää, mutta aika harva uskaltaa lähteä vaihtaa sitä työpaikkaa sen takia. Joo, siis mulla on maailman ihanin pomo, terveisiä hänelle. Mutta okei, eli irtisanominen on tässä mielessä mulle suuri mahdollisuus. No, en nyt ehkä muotoile sitä tällä tavalla, mutta siis mitä vaikeampi ihmistä on palkata, tai toisaalta mitä vaikeampi ihmistä irtisanoa, niin sitä vähemmän meillä tulee uusia työpaikkoja. Että mä itse olen yrittäjä, se on suuri riski palkata uusi työntekijä. Mutta eikö tässä ole nyt vähän semmoinen tilanne, että ainakin AY-liike jossain määrin on arvostellut sitä, että Suomessa on suhteellisen helppo kansainvälisessä vertailussa päästä työntekijästä eroon, eli jossain kuulemma Saksassa se maksaa jopa vielä enemmän. Niin eihän tämä nyt voi olla Suomessa nyt kovin iso ongelma, jos näin kerran on. No se tietysti riippuu mihin vertaa, että mä vertasin itse sitä tuossa Turun Sanomien artikkelissa, mistä oli puhetta, niin Tanskaan, jossa vasemmistohallitus yhdessä AY-liikkeen kanssa poisti tämän irtisanomissuojan käytännössä kokonaan, ja siellä se on toiminut todella hyvin, että siellä AY-liike ymmärtää sen, että se on oikeasti niin kuin työntekijöiden etu, paitsi työssä käyvien myös työttömien, että siellä työttömyys on paljon pienempää mitä Suomessa, erityisesti nuorisotyöttömyys, että tämä työmarkkinoiden sääntely haittaa kaikista niitä nimenomaan nuoria, jotka on just tulossa työmarkkinoille. Mutta eikö se vaikuta sit siihen, että jos miettii tällaista perustyöntekijää, joka kuitenkin haluaisi sellaisen jonkinlaisen vakauden siihen työn jatkumiseen, että pystyy ottaa asuntolainaa ja muuta, siinä on jonkinlainen turva, kun AY-liikkeet ja muut takana. Jos ne kaikki poistettaisiin, eihän ihmiset uskaltaisi niin paljon suunnitella tulevaisuutta ottamaan lainaa tai muutenkaan. No, ensinnäkään jos me kevennetään tätä irtisanomissuojaa, niin se ei tarkoita, että me poistettaisiin AY-liikettä. Ja muutenkin se, että valtio ei puuttuisi tähän irtisanomissuojaan, se ei tarkoita, että kun sä vois itse työnantajan kanssa sopii. Te voitte kirjoittaa työsopimuksen, missä te sovitte, että irtisanomissuoja on puolin ja toisin
2 kuukautta esimerkiksi. Sitten palatakseni tähän turvattomuuteen, kyllä mun mielestä paljon niin kuin turvattomampaa se, että ottaa asuntolaina, ja jos sä nyt joudutkin työttömäksi, niin se on hyvin vaikea sun saada sitä uutta työpaikkaa nyt, kun se on niin vaikeaa uuden työpaikan saaminen, koska se on tehty niin vaikeaksi ja riskialttiiksi yrittäjille ottaa uusia työntekijöitä. Et sen takia esimerkiksi nämä vuokravälitysfirmat on niin hyvä bisnes Suomessa, että sillä monet yrittäjät joutuu kiertämään tätä, että sehän tulee kalliiksi työntekijälle ja yrittäjälle käyttää tällaista vuokravälitystä tähän byrokratian kiertämiseen. Niin jotenkin tuntuu siltä, että sitten valitetaan pätkätöistä, kun puhutaan näistä miehistövuokrausfirmoista. Niin onhan se aika outoa, että tuntuu, että työntekijällä pitäisi olla kaikki oikeudet, mutta ei mitään vastuuta. Mutta sen sijaan riski pitää ottaa joku muu, joka sitten kuitenkin niin kuin maksaa kaiken. Ja loppupeleissähän kyllä se on siitä, että kyllä se työntekijä sen maksun kantaa lopulta, että ei työnantaja esimerkiksi maksa niitä palkan sivukuluja, että kyllä se nyt loppujen lopuksi on työntekijän pussista pois. Heikelä Korporaatio. Kuin suukko naapurin rouvalle. Joko muuten kuntavaalit on tavoitteena? Totta kai kuntavaalit on tavoitteena. Tämänhetkisellä kannattajakorttikeräysvauhdilla päästäisiin puoluerekisteriin kyllä, mutta me haluttaisiin sinne sen verran ajoiset päästäisiin kuntavaaleihin syksyllä. No se on kyllä aika optimistinen, mutta hei, ehkä tämän haastattelun jälkeen teillä on se 5000 kasassa. Katsotaan, mitä se selviydyt. Ei mitään paineita, Jouni, mutta nyt jos sä vakuutat, niin tässä on mahdollisuudet. Hei, mennään kohta tuon Kreikkaan. Puhuttiin ihan pari sanaa vielä siis tästä irtisanomisesta ja siitä, että palkataan ihmisiä. Niin yrittäjä, jolla on siis mahdollisesti oma omaisuutensa liossa jossain bisneksessä ja palkkaa sitten työntekijöitä bisnestä varten, ei pysty irtisanomaan ihmisiä, vaikka haluaisi, koska se on lailla suojattua. Onko se niin, että esimerkiksi jos työntekijä on jollain tavalla tehoton, niin häntä ei voida sen perusteella irtisanoa? No periaatteessa kyllä, mutta käytännössä katsoen siitä voidaan aina voidaan haastaa oikeuteen, että kyseenalaistaa, että onko tämä tehokkuus nyt ollut riittävää vai ei. Et siis se on aina riski. Jokainen irtisanominen ja sitä myötä jokainen uuden ihmisen palkkaaminen on riski. No mitäs sitten, jos on sellainen ihminen, joka on niin sanotusti inhottava? Onko se irtisanomisperuste? No se ei todellakaan ole tällä hetkellä Suomessa irtisanomisperuste. Että se nimenomaan on mun mielestä hyvä pointti, että kysehän työpaikoilla on paljon muustakin kuin vaan tästä niin sanotusta tehokkuudesta, mistä aina puhutaan. Että se on niin kuin yleistä työilmapiiristä, miten ihmiset tulee toisten kanssa toimeen ja niin edelleen. No mutta mitäs Jouni, kun sä oot tällainen ultrakapitalisti, jos hyväksikäyttäjä, ihmisten riistäjä ja sulla on 5 ihmistä tällä hetkellä töissä. Jos nyt yksi näistä 5 onkin sitten täysin yhteistyökyvytön, jos paljastuu vasta niin kuin työhaastattelu- ja koeajan jälkeen, että hän on kansankielellä mulkku. Ja hän myrkyttää kaikkien näiden muiden työntekijöiden fiilikset ja työmotivaation. Niin sä et voi häntä poistaa tästä työyhteisöstä, koska siihen ei ole perusteita, niinkö? Periaatteessahan siitä voisi yrittää keksiä jonkinnäköisen virallisen irtisanomisperusteen, mutta siinä on erittäin suuri riski, että sitten tätä asiaa puidaan oikeudessa ja siinä on aina riskinsä, että oikeudessa tuleekin sitten häviö ja 2 vuoden palkka pitää maksaa. Joo. Okay. Onneksi mulla ei ole tällaisia ihmisiä töistä, mulla on vaan mukavia työntekijöitä. Totta kai, mutta ainahan voi joku palkata ja mistä sitä tietää. Niin ja toisaalta hätäkeinot keksii, että ainahan voi savustaa ihmisen ulos. Mutta sekin on niinku se taiteella luovaa hullutta. Se on totta, mutta sitten tällaisille ihmisille, jotka ovat inhottavia, niin niillä on niinku kokemusta siitä, että heille ollaan väkinäisiä ja niinku pitkät näytöt myös vasta savustuksesta. No joo, tämäkin on hyvä pointti. Okei, mutta mennään Kreikkaan. Kreikka, tuo jännä maa, josta pohjaa oikeastaan koko länsimainen hyvinvointiyhteiskunta tai demokratia. Viime aikoina ei ole mennyt niin kovin putkeen. Sulla oli keino pelastaa tämä koko Kreikka-sekoilu, Jouni Fleming. Kerro. No, ennen kuin mennään keinoon, niin pari sanaa siitä, mikä on mun mielestä ongelma. Ongelma on selvästi siinä, että liikaa menoja valtiolla suhteessa tuloihin. Ja tämä yhtälö on mahdoton ratkaista ilman, että niitä menoja karsitaan. Että valtion tulopuolen parantaminen on pitkällä aikavälillä kuitenkin aika vaikea. Mutta veroja voidaan nostaa vaan tiettyyn rajaan asti ja sitten se kertymä rupeaa jo pienenä ja muutenkin verojen nosto aina vaan heikentää taloutta.
No, nyt kun siellä on ehdoteltu näitä erinäköisiä säästötoimenpiteitä valtiokassaan, niin polttopulloja, mellakoita, verta, kyynelkaasua. Niinpä, se on poliittisesti hyvin vaikea. Kreikassa 90-luvun puolesta välistä lähtien eletty tässä velkataloudessa, että siellä on otettu velkaa ja niillä velkarahoilla annettu ihmisille kaikkea kivaa ilmaiseksi, niin sanotusti ilmaiseksi. Että totta kai se on vaikea yhtäkkiä sanoa, että hei, anteeksi, mutta nämä olikin vähän velkapitoiset juhlat, että nyt on krapulan aika, että ei krapula ole kenenkään mielestä kiva. No ei varmasti, ainakaan Kreikan helteessä ajattele. No miten tästä sitten päästään irti? No, Kaikille kenkää. Se on se, mitä Jouni yrittää sanoa, se ei vaan kehtaa. Eli tavalliset työtä tekevät kreikkalaiset, heidän tulee kärsiä tästä sitten vai? ei tietenkään. Totta kai tulee. Ei tietenkään. Antakaa nyt Jouni vastata, herra jestas. Joo, hän ei ole päässyt sanomaan vielä mitään. Spekuloimme hänen mahdollisella vastauksella. Joo, se on tietysti mukavaa. Siis syy, miksi tavalliset kreikkalaiset nyt kärsii, on just se, koska poliitikot on siellä sotkeneet tämän järjestelmän. Et siis ratkaisu on se, että valtion roolia kavennetaan. Nyt valtion ei pidä olla mukana taloudessa joka asiassa. Kreikassa valtio omistaa kaikkia hotelleista, kasinoista, satamoista lähtien. Että onko tämä oikeasti niin kuin valtion rooli tällainen? Miten tämä on saatu tähän pisteeseen, tämä Kreikan tilanne? Kuka siellä on sitten ollut vallassa viimeiset parikymmentä vuotta? No, siellä on ollut lähes yhtäjaksoisesti tällainen PASOK-niminen puolue, joka tarkoittaa panhelleenistä sosialistiliikettä, joka on ihan niin kuin määrätietoisesti kasvattanut tätä julkisen sektorin koko ja valtion roolia taloudesta. Siis vasemmisto, Niin. jonka pitäisi olla pienen ihmisen asialla, on ajanut kansan siihen pisteeseen, että ollaan niin kuin granaatit kädessä kadulla. No, en mä niin kuin epäile, että he olisivat tätä tietoisesti tehneet. Totta kai he uskoivat auttavansa ihmisiä ja olevan niin kuin ihmisten asialla, mutta se vaan valitettavasti tällainen velkatalous johtaa tähän. Mutta onhan tässä meilläkin, siis ihan suomalaisilla, oma roolinsa. Me olemme olleet hyväksymässä Kreikkaa euroon. Koskaan ei missään vaiheessa kyseenalaistettu tätä asiaa. Ja muutenkin ollaan annettu Kreikan olla päätöksentekijöinä siinä, missä tasavertaisessa asemassa kuin kaikkien muidenkin. Eikä ole vasta nyt pari vuotta sitten alkoi lumipehän pöllyämään, mutta kukaan ei meiltä ota mitään vastuuta asiasta. No itse asiassa... Tänä päivänä virkana astuva presidentti on ollut valtiovarainministerinä tekemässä päätöksiä Kreikan hyväksymisestä euroon. No juttuukaan kuuluu, että Niinistö olisi sanonut mitä, että tulipahan tehtyä mokaa. Joo, no itse asiassa Kreikkahan pääsi koko rahaliittoon omia taloustietoja vääristämällä, että 2003. Ja tämä 2004 valtiovarainministeri myönsi tänne, että he oikeastaan vähän huijasi tässä, että vähän paranneltiin näitä velkaisuusasteita pienemmäksi. Luovaa kirjanpitoa. Niin, että ketä siinä nyt jälleen syyttäisi, että... Mites Jouni Fleming, edistyspuolue, Kreikan velka, niin paljon se kasvaa tällä hetkellä? Se kasvaa tuollaiset vaatimattomat 50 000 euroa minuutissa. 50 000 euroa minuutissa? Tähän kannattaa ottaa vertailukohdaksi Suomi. Suomessa vastaava luku 15 000 minuutissa. Me huomataan, että me ollaan matkalla aika lailla samaan suuntaan, että meidän vauhti on vaan vähän pienempi, että sen takia tämä Kreikan tilanne kannattaa niin kuin pitää mielessä aika tarkkaan, että meillä on ihan täsmälleen sama suunta kuin Kreikalla. No me ollaan nyt parikymmentä minuuttia, me ollaan tässä istuttu ja jauhittu tätä juttua, niin siis jos 50 000 tulee minuutissa, niin mun laskujen mukaan se on sitten se milkku täynnä euroissa velkaa. Kreikalle. Niin. Meille 15 minuutissa, 15 tonnia. Pitääkö Kreikan erota eurosta tai erottaa eurosta? No, tässä tilanteessa mä lainaisin, mitä Jan Hurri kirjoitti mun mielestä hyvin Taloussanomissa, että tämän Kreikka-kriisin pahin mahdollinen skenaario, jos euroalue ei hajoa. Ahaa. Okei. Mitäs tämä tarkoittaa? Muutama peruste tähän, kiitos. No, siis ylipäätänsä tämä näin monen eri valtion rahaliitto ilman kuitenkaan yhtenäistä talouspolitiikkaa, se on ollut tuhon tuomittu alusta lähtien, että Milton Friedman esimerkiksi ennusti, että 2013 rupeaa olemaan viimeistään se vuosi, milloin rahaliitto hajoaa ja näyttää siltä, että hän voisi osua oikeaan. Heikelä Korporaatio. Same but different. Ollaan puhuttu tuossa Kreikasta. Ihan sellainen spekulaatio vielä tähän, että jos Kreikka lähtee eurosta ja perustaa uudestaan esimerkiksi tämän drakmansa, niin
Vois kuvitella, että siitä tulee pieniä ongelmia heille, koska sitten sen jälkeen ainoa, missä tätä drakmaa käytetään, on heidän valtion rajojen sisäpuolella, ja kun kaikki tietää, että he on käytännössä maksukyvyttömiä, niin he joutuu painamaan sitä sellaisia määriä, että ei sillä ole niin kuin mitään arvoa missään. Se on niin kuin rupla Neuvostoliitossa. Joo, siis tässä tilanteessa ei oikein ole helppoja ratkaisuja, mitä voisi luvata, että olisi joku patenttiratkaisu, jolla yhdessä yössä tai ongelma ratkeisi. Että tilanne olisi muutama vuosi sitten ollut vielä paljon helpompi korjata. Nyt rupeaa olemaan keinot tosi vähissä. Kyllä semmoinen kunnon 90% devalvaatio piristää kummasta. Muistuttaa taas kuolevaisuudesta. Aivan. Hei, mennään huumeiden kieltolakiin. Sä oot, Jouni, todennut aikaisemmin, että huumeiden kieltolaki ei toimi. Vähän perusteluja, kiitos. Vähän perusteluja, että miksi huumeiden kieltolaki ei toimi. No, niin. Me ollaan aika nuoria kaikki, että me ei muista, miten alkoholin kieltolaki ei toiminut, mutta siis kyse on täsmälleen samasta asiasta. Ihmiset, kun haluaa jotain, niin se, että me kielletään tavallaan tarjontaa, niin ei se estä sitä kysyntää. Tarkoitatko se siis, että tyyliin tuolta pitäisi saada jointtia kaupan tiskiltä, vähän niin kuin Amsterdamissa? Kyllä, hän nyökyttää. Joo, siis... Mutta eikö se tee niin, että jos sitä on joka puolella tarjolla, eli se on helpommin saatavilla, niin suurempi osa ihmisistä kokeilee, jää koukkuun? En usko siis. Esimerkiksi Suomessa oli heroiini laillista tavaraa 50-luvulla asti, ei Suomessa ollut huumeongelmaa ennen kuin tämä huumeiden kieltolaki astui voimaan. Paitsi olihan. Sotaveteraanit oli, joka toinen oli joku narkkari, johtuen näistä lääkkeistä, mitä ne veti. Tästä ei saa puhua. Anteeksi. Ei puhuta siitä. Mutta siis jos puhutaan mittakaavasta, mikä ongelma, ei nämä sotaveteraanit ollut tuolla kadulla ryöstelemässä ihmisiä sen takia, että ne saisi sitä ainettansa. Mutta Jouni Fleming, kaikki eivät ole niin vahvoja ihmisiä kuin sinä. Sä et ainakaan omien kotisivuiden mukaan käytä alkoholia, etkä käytä huumeita, mutta sallit sen kaikille muille. Mutta mä tiedän tapauksia ihmisiä, joista vähän niin kuin tilaisuus tekee varkaan. Kun alkoholia on saatavilla, huumeita on saatavilla, niitä käytetään sitten pikkasen enemmän kuin lääkäri määrää. No se jotenkin oletat, että jos me kiellettäisiin ne, niin sitten nämä ihmiset ei käyttäisi niitä. Että kyllähän meillä on moni asia Suomessa kiellettyjä, mitä ihmiset haluaa ja niitä käytetään. Että se on ihan yksi asia, että hyväksyykö huumeiden käytön. Et mun mielestä se on tyhmää sikäli, että mä en itse käytä mitään, mutta tämä on vaan mun henkilökohtainen mielipide. Mutta siis se, että jos pitää sitä huonona ajatuksena, niin mikä olisi paras tapa puuttua siihen, ja kieltolaki nyt ei ole siihen paras. Että se kieltolaki on itse asiassa portti kovempiin huumeisiin. Tämä oli uuden ajan porttiteoria tämä. Kyllä. Siis, kun ei ole mitään virallista tietystikään huumeiden kieltolakia, mutta siis sä oot sitä mieltä suomeksi, että siis se, että huumeet ovat lainvastaisia, niin se on portti koviin huumeisiin. Mä voin selittää tämän. Anna tulla. Tällä hetkellä, kun huumeet on laittomia, se on taloudellisesti kannattavampaa huumeiden salakuljettajille salakuljettaa mahdollisimman vahvoja huumeita. Kannabiksen salakuljettaminen Suomeen, se on iso ainetta, se on halpaa, se on tosi vaikeaa. Sen sijaan paljon helpompaa salakuljettaa vaikka heroiinia Suomeen. Sitä riittää, kun sä tuot kilon, se ei riitä, jos sä tuot marihuanaa kilon. Joten tämä vääristää markkinoita siihen suuntaan, että heroiinin suhteellinen tarjonta on paljon suurempaa kuin esimerkiksi kannabiksen. Juuri näin, vääristää markkinoita, joo. Nyt sä puhut ihan oikealla kielellä. Se on mitäs Jouni Fleming, mä oon käsittänyt, esimerkiksi Portugalissa tehtiin tällainen, vajaa 10 vuotta sitten, tällainen järjestely, jossa siis kaikki huumausaineet dekriminalisoitiin. Eli käytännössä siis sä et saa enää minkäännäköistä tuomiota riippumatta siitä, mitä kannat mukanasi taskussa. Onko mitään tietoa, mitä se on vaikuttanut siellä? Joo, sehän dekriminalisoitiin tapahtui muistaakseni vuonna 2001, eli siitä on jo tosi paljon kokemuksia. Kokemukset on se, että esimerkiksi HIV-positiivisten määrä neulahuumeisiin liittyen se on romahtanut. Ja sitten just tämä mun porttiteoria juttu on pättenyt siellä täysin, eli kun huumeiden käyttö on tavallaan ollut sallitumpaa, niin se on johtanut siihen, että kannabiksen käyttö on vähän lisääntynyt, mutta toisaalta vahvempien huumeiden käyttö on vähentynyt, koska harvat nyt haluaa vapaaehtoisesti ruveta käyttämään vahvoja, että yleensä ihmiset tykkää enemmän mieluista. Mutta mites Jouni Fleming, sä siis näet oikeasti niin, että mä menen kauppaan, mä sanon, että mä ottaisin yhden rasvattoman maidon, L&M, sen jälkeen vielä gramma heroiinia ja 1 jointti. No siitä nyt tietysti voidaan keskustella, että mitä tämä käytännössä toteutettaisiin. Esimerkiksi Suomessa on ollut kaikki nämä aineet apteekkitavaraa 50-lukuun asti.
paitsi reseptivapaata jopa joskus kokaini. Joo, siis kyllä. Sitä sai aikanaan ja sitten ihmiset rupes, kun tässä on just se ongelma sitten, että minkä takia se kiellettiin, sekin hauska, anteeksi ei hauska vaan kamala asia, niin älkää nyt ihmiset. No. Joskus siinä itsenäistymisen aikoihin, niin ihmiset rupes tosiaan hakemaan sitä apteekista kuin sokeria. Ja sitten se aiheuttaa sellaisia ongelmia, että 3/5 leipoo niin kuin pumppu kiinni tuonne golfkentälle. Niin siinä on tietty ongelma. Että siinä on just tämä, mitä Harri sanoi, että kaikki eivät ole vahvoja, vaan sitten osa jengistä vetää överit. Mutta ootko sä tällainen darwinisti, että sä vaan toivot, että jengi kuolee? Ainoastaan vahvat ihmiset jäävät pyörittämään tätä yhteiskuntaa. En tietenkään. Siis kyllähän tälläkin hetkellä ne ihmiset, jotka haluaa käyttää sitä koko ajan, niin kyllä ne käyttää sitä, ne pelaa sitä golfia ja sydän leipoo kiinni ihan samalla tavalla kuin aikaisemminkin. Et nyt se joutuu maksaa siitä enemmän, se aine on epäpuhdasta, niitä ihmisiä kuolee siihen, että ne tulee vetäneeksi jotain saippua, jotain kemikaalia, mitä ne luulee kokainiksi. Mutta Jouni, onhan se niinku varmaa, että meidät ihmiset on rakennettu niin, että se asia, mikä on sallittua, niin sitä saa kokeilla. Eiks niin? Näinhän se menee. Ja ihan tavallisesti, jos sä meet tuolta kysymään yläasteikäisiltä, että mikä on kiellettyä ja aiotko kokeilla, niin hyvin moni sanoo, että huumeet on kiellettyä ja en aio niitä kokeilla. Mutta jos ne on sallittuja, niin kyllä se kynnys siihen kokeiluun on paljon pienempi. No, en allekirjoittaisi tuota, että kyllähän jos sä menet kysymään, että kuinka moni suomalainen on kokeillut vaikkapa kannabista, niin kyllä se on aika iso se luku, vaikka se on laitonta. Ja sitten jos nyt puhtaasti puhutaan vaikka haittavaikutuksista, niin jos vaikka osa alkoholin käyttäjistä siirtyisi polttamaan pilveä, niin olisi se nyt niinku terveyden kannaltakin parempi vaihtoehto. Ei, ei saa sanoa. Anteeksi. Jouni Fleming, edistyspuolue, nämä on aika raflaavia väitteitä, mutta miten sitten, kun nyt ollaan huolissaan niin kuin esimerkiksi alkoholin mainonnasta, peruspalveluministeri hyppii seinille, friikkaa näistä asioista, niin laittaisitko kuitenkin niin kuin jonkun mainoskielon, että esimerkiksi sä et voi herskaa myydä niin kuin, tavallaan niin kuin sixpackin hinnalla 10 satsia. 6 grammaa 5. Niin. Siis lähtisitte jopa niin pitkälle apteekista, niin jos sä saisit erinäköisten kampanjoiden seurauksena, niin ostaa sitä. Miten pitkälle sä veisit tämän? Ja tulisiko Kela-korvausta? Tulisiko herskasta semmoinen sisävetotuote? Niin, sellainen nice to have -tuote. Heikelä Korporaatio. Kiitos 2009. Sä olet ainakin oman ilmoituksesi mukaan hyvin arvoliberaali ja tämä tuntuu pätevän niin talouteen kuin äsken tuossa puhuttiin vähän huumepolitiikasta tai mahdollisesta tulevasta huumepolitiikasta. Ja mä jotenkin nivoan nämä kaksi asiaa nyt yhteen ton sun äskeisen lausuman perusteella. Eli ymmärsinkö oikein? Mikäli huumeet vapautetaan, niin siinä toimivat sellaiset markkinatalouden lait, että kokaini tulee olemaan puhtaampaa käyttäjälle. No sä sanoit, että kun sä sanoit, että kun huumeet on kielletty ja niitä johtaa siihen, että ihmiset käyttää epäpuhdasta kokainia. Ja nyt Jouni, ennen kuin vastaat, niin jos sä vastaat oikein, niin Harri täyttää heti käyttäjäkortin tai tämän kannattajakortin. Eli jos huumeet vapautetaan, onko kokaini puhtaampaa? Kyllä, voit olla huoletta. Hyvä, Harri. No niin. Siinä se suuri huolenaihe. Mutta jos mennään ihan tähän niin kuin perusfilosofiaan, mikä kaiken takana on, niin vähemmän valtiota on parempaa valtiota, tai vähemmän valtiohallintaa on parempaa hallintaa, niinkö? Onko se perusajatus? Se on se perusajatus, että se lähtee siitä, että mun mielestä ihmisten pitäisi voida päättää itse omasta elämästään, nimenomaan alleviivataan omasta elämästään, että siis elää omaa elämäänsä niin kuin ihminen itse haluaa, kunhan ei taas häiritse muiden, kunhan ei haittaa muille. Että esimerkiksi nyt puhuttiin näistä huumeista, mikä on tietysti seksikäs aihe, niin siihen liittyy tietysti se, että se ei tarkoita sitä, että ihmiset sais huumepäissään aiheuttaa vahinkoa muille, vaan siis se, että jos sä pystyt harrastamaan tätä niin, että se on sun oma asiasi, niin sitten valtion ei pitäisi puuttua siihen. No, tätähän myydään aina sitten niin kuin lisäturvallisuudella sitä, että rajoitetaan jonkun vapautta. Joo, no monenlaisia asioita myydään tällaisilla kiiltokuvilla, mutta se, mihin ne johtaa, on yleensä täsmälleen päinvastaiset. Erityisesti jos puhutaan, mitä valtiosääntely saa aikaiseksi, että se lopputulos on yleensä täysin päinvastainen, mitä poliitikot puhuu.
Okei, no mutta mihin pisteeseen tämä nyt pitäisi ajaa sitten? Kuinka vähän Suomessa pitäisi olla niin kuin valtion hallussa asioita? Mistä kaikista valtio pitäisi päättää ja mistä sen pitäisi olla poissa? No mun mielestä me voidaan katsoa vähän Suomen historiaa, että miten tämä Suomen valtio on perustettu. Että jos me katsotaan Suomen itsenäisyyden alkuaikoihin, niin meillä esimerkiksi työttömyys ei ole ollut ongelma silloin. Että silloin oli hyvin vähän lakeja, jotka vaikeutti ihmisten työllistymistä. Tämä on myös ei sattumalta aikaa, jolloin tässä maassa rakennettiin tämä hyvinvointi, mistä me tällä hetkelläkin nautitaan. Että silloin tämä suomalaisten vauraus enimmäkseen on rakennettu. No miten tämmöinen kaikkien rakastama ja kaikkien käyttämä terveydenhuolto? No tämä on hyvä esimerkki, koska jos me voidaan puhua yhtään mitään terveydenhuollon tavallaan valtion roolin vähentämistä terveydenhuollosta, niin sitten me varmaan voidaan puhua jossain muissakin aloilla, koska terveydenhuolto tuntuu olevan tällainen pyhä lehmä. Sähän olette ehdottanut Suomeen jopa Singaporen terveydenhuoltomallia. Joka on minkälainen? No mä sattumalta näin Turun Sanomiin kirjoittamasi kolumnin, ja siellä ainakin sun mukaan se homma menee niin, että ihmiset maksavat vähemmän veroja, ja siitä osasta veroja, mitä he maksaa, niin menee jonkunnäköiselle terveydenhoitotilille, josta sitten aikanaan, kun he tarvitsevat terveydenhuoltopalvelua, niin sieltä tililtä otetaan sitten sitä rahaa. Jotenkin näin. Ja ainoastaan siinä vaiheessa, jos ihmisen tili on tyhjä, niin siinä vaiheessa käytetään veronmaksajien rahoja. Että se on se pointti, että tässä ei ole kyse siitä, että köyhille ei olisi terveydenhuoltoa. Ja nimenomaan tämä tiliajattelu tässä tuo tätä markkinataloutta mukaan tähän, kun ihmiset näkee, että jos mä menen siihen niin sanotusti ilmaiseen terveydenhuoltoon, niin se oikeasti vähentää mun terveystilin rahaa, niin se tarkoittaa, että pitäisiköhän vähän miettiä, että minkälaista palvelua haluan ja mihin menen ja minkälaisen vaivan takia menen. Se antaa sitä taloudellista kannustinta ihmisille itselleen niin miettiä sitä omaa rahan käyttöönsä, vaikka kyse on tavallaan valtion takaamasta palvelusta, niin silti se tuo tätä markkinatalouden näkökulmaa ja markkinatalouden mekanismia mukaan tähän. No, Thomas Taussi, eli bloggaaja tuolta Uuden-Suomen sivuilta, nuori kaveri, joka vannoo tällaiseen niin kuin liberalistiseen maailmankuvaan. Ja hän oli sitä mieltä, että ei pitäisi olla mitään tällaista käsitettä lääkäri tai valelääkäri, vaan jokainen päättää niin kuin itse, että kenen luokse nyt mennään sitten hakemaan jotain troppia. Niin, homeopaati. Mennäänkö valelääkärin luokse? Ei, siis, käytännössä siis ei ole minkäännäköisiä valtion lyömiä leimoja siihen, että kuka on valtuutettu lääkäri tai kuka ei. Että sä voit mennä minkä tahansa noitotohtorin luokse. Sitten siinä on niin kuin vapaa kilpailu. Menisit sä näin pitkälle, Jouni Fleming? No, en ehkä menisi ihan näin pitkälle, mutta siis jos puhutaan ylipäätään tästä lääkäreiden lupamenettelystä, niin sehän nyt on Suomessa aika älytöntä. Esimerkiksi Suomessa suomen kielen taito on ehdoton vaatimus lääkärille, vaikka Suomessa asuu paljon ihmisiä, jotka osaa hyvin englantia. Mäkin esimerkiksi voisin mennä lääkärille, jonka kanssa mä puhuisin englantia, jos mä vaikka säästäisin sillä. Että Suomessa on pula lääkäreistä, miksi pitää tehdä niin vaikeaksi tänne saada uusia lääkäreitä? Tai no syyhän tietenkin tähän on selvä, että tietyt eturyhmäthän tätä lobbaa tätä, että mahdollisimman vähän lääkäreitä ja mahdollisimman vaikea päästä lääkäriksi. Joo. Okei, no mutta siis sä et ole täysin niin kuin anarkisti sen suhteen, että mä huomaan, että edistyspuolueella, kun mä ennustan, mitä teille käy. Te ensin saatte sen 5000 kannattajakorttia koko ja saatte ehkä tulevissa syksyvaaleissa jonkunnäköisen menestyksenkin aikaiseksi. Ja sitten sitä pikkuhiljaa muovautuu sellainen vähän niin kuin, mikä sitä oli, Risto E.J. Penttilä ja nuorsuomalaiset. Niin samalla lailla sitten te murenette sinne yhteiskunnan rattaistoon. Soraäänet hiljenevät ja pyörät pyörivät. Niin, tuleeko sinustakin jonkunnäköinen elinkeinoelämän äänitorvi, joka pyrkii Europarlamenttiin isolla rahalla ja saa melkein 50 000 ääntä? Penttilällehän kävi näin kokoomuksen listoilta vielä. Joo, no voin tässä suorassa lähetyksessä vakuuttaa, että en tule koskaan pyrkimään mihinkään EU-virkaan, koska en kannata EUta. Mun mielestä se on erittäin vahingollista Suomelle ja suomalaisille. En todellakaan pyri missään EU-vaaleissa, en lähtisi edes ehdokkaaksi. Heikelä Korporaatio. Heikelä Korporaatio. Jos kuulet tämän, olet liian lähellä. Ja hyvät ystävät, talouskeskustelu on siinä mielessä inhottava laji, että siitä on vaikea tiivistää hauskaa 30 sekunnin YouTube-klippiä, joka päättyy naururemakkaan, mutta yritetään silti.
Tänne studioon on tullut köyhän miehen Ron Paul. Hän on edistyspuolueen puheenjohtaja Jouni Fleming. Tervetuloa. Kiitoksia paljon ja kiitoksia Ron Paul-vertauksesta, ne kelpaa aina. Jopa köyhän miehen. Kyllä, kaikki Ron Paul-vertaukset plussa. Ron Paul, 76-vuotias republikaani. Älä ole ikärasistinen. No ei, minä olen ikärasistinen, mä vaan totesin faktan. Jouni Fleming on 29. Tai onko jo 30 tullut täyteen? 29 vielä. Edelleen, okei. Ron Paul tavoittelee republikaanien presidenttiehdokkuutta. Ja hänestä voi sanoa, että hän on tämmöinen talousliberaali republikaani. Ihan ensimmäisenä nyt kun lähdetään nämä vertaukset, niin Jouni, mikä sun horoskooppi on? Yleensä mun tapana vastata tähän kysymykseen, että mun horoskooppi on Batman, mutta oikeasti se on Oinas. Oinas. Rauhallinen. Joo, ootapa Wikipedia auki nyt. Äkkiä. Kai se on sulle ok, jos me luodaan sulle samalla tien nouseva merkki ja kuumerkki ja muut. Kunhan mun ei tarvitse maksaa niistä, niin se on ihan ok. Ei tällä kertaa. Hei, mitäs Jouni, sä oot kirjoittanut raflaavia asioita, siis edistyspuolue.fi on osoite, jossa te haette kannattajia tälle puolueelle, että saatte sen jäsenrekisteriin ja 400 ihmistä siellä nyt pyöreästi on tällä hetkellä kirjannut omat tietonsa. Joo, siis kannattajakortteja haetaan tällä hetkellä. En ole ehtinyt päivittää sitä lukua, että tällä hetkellä meillä on noin 500 kannattajakorttia kasassa. Aloitettiin tuossa vuodenvaihteessa, että siihen mennessä ihan kohtalaisesti tullut. Paljon herättää kiinnostusta tämä edistyspuolue ja ihmiset on tosi hyvin ottanut vastaan tätä. Okei. No hei, mennään nyt ihan ensinnäkin niin vaikka yhteen raflaavuuteen. Sä oot kirjoittanut Turun Sanomiin hassun hauska jutu, jossa totesit, miten se olikaan. Irtisanomissuoja lisää työttömyyttä ja pahoinvointia. Harri ei ihan purematta niellyt. Niin mun on vaikea niin kun nähdä itse tällaisena elatusvelvollisena ihmisenä, niin mä en kyllä yötäni välttämättä nuku yhtään sen rauhallisemmin, jos työnantaja jollain tavalla puuttuu mun irtisanomissuojaan siten, että työnantaja pystyy antamaan mulle helpommin potkut. Ja mä en tiedä, miten se lisää mun hyvinvointia. No se lisää siinä mielessä sun hyvinvointia, että mitä helpompi meillä on tämä irtisanominen tavallaan, niin sitä enemmän meillä on työllisyyttä. Sun on helpompi saada se uusi työpaikka, sun on helpompi vaihtaa sitä työpaikkaa. Nyt sä oot tavallaan sun työpaikan vankina lainausmerkeissä silleen, että jos sä tykkää sun pomosta, niin joo, se on ikävää, mutta aika harva uskaltaa lähteä vaihtaa sitä työpaikkaa sen takia. Joo, siis mulla on maailman ihanin pomo, terveisiä hänelle. Mutta okei, eli irtisanominen on tässä mielessä mulle suuri mahdollisuus. No, en nyt ehkä muotoile sitä tällä tavalla, mutta siis mitä vaikeampi ihmistä on palkata, tai toisaalta mitä vaikeampi ihmistä irtisanoa, niin sitä vähemmän meillä tulee uusia työpaikkoja. Että mä itse olen yrittäjä, se on suuri riski palkata uusi työntekijä. Mutta eikö tässä ole nyt vähän semmoinen tilanne, että ainakin AY-liike jossain määrin on arvostellut sitä, että Suomessa on suhteellisen helppo kansainvälisessä vertailussa päästä työntekijästä eroon, eli jossain kuulemma Saksassa se maksaa jopa vielä enemmän. Niin eihän tämä nyt voi olla Suomessa nyt kovin iso ongelma, jos näin kerran on. No se tietysti riippuu mihin vertaa, että mä vertasin itse sitä tuossa Turun Sanomien artikkelissa, mistä oli puhetta, niin Tanskaan, jossa vasemmistohallitus yhdessä AY-liikkeen kanssa poisti tämän irtisanomissuojan käytännössä kokonaan, ja siellä se on toiminut todella hyvin, että siellä AY-liike ymmärtää sen, että se on oikeasti niin kuin työntekijöiden etu, paitsi työssä käyvien myös työttömien, että siellä työttömyys on paljon pienempää mitä Suomessa, erityisesti nuorisotyöttömyys, että tämä työmarkkinoiden sääntely haittaa kaikista niitä nimenomaan nuoria, jotka on just tulossa työmarkkinoille. Mutta eikö se vaikuta sit siihen, että jos miettii tällaista perustyöntekijää, joka kuitenkin haluaisi sellaisen jonkinlaisen vakauden siihen työn jatkumiseen, että pystyy ottaa asuntolainaa ja muuta, siinä on jonkinlainen turva, kun AY-liikkeet ja muut takana. Jos ne kaikki poistettaisiin, eihän ihmiset uskaltaisi niin paljon suunnitella tulevaisuutta ottamaan lainaa tai muutenkaan. No, ensinnäkään jos me kevennetään tätä irtisanomissuojaa, niin se ei tarkoita, että me poistettaisiin AY-liikettä. Ja muutenkin se, että valtio ei puuttuisi tähän irtisanomissuojaan, se ei tarkoita, että kun sä voisit itse työnantajan kanssa sopii. Te voitte kirjoittaa työsopimuksen, missä te sovitte, että irtisanomissuoja on puoli ja toisin 2 kuukautta esimerkiksi. Sitten palatakseni tähän turvattomuuteen, kyllä mun mielestä paljon niin kuin turvattomampaa se, että ottaa asuntolaina, ja jos sä nyt joudutkin työttömäksi, niin se on hyvin vaikea sun saada sitä uutta työpaikkaa nyt, kun se on niin vaikeaa uuden työpaikan saaminen, koska se on tehty niin vaikeaksi ja riskialttiiksi yrittäjille
ottaa uusia työntekijöitä. Et sen takia esimerkiksi nämä vuokravälitysfirmat on niin hyvä bisnes Suomessa, että sillä monet yrittäjät joutuu kiertämään tätä, että sehän tulee kalliiksi työntekijälle ja yrittäjälle käyttää tällaista vuokravälitystä tähän byrokratian kiertämiseen. Niin jotenkin tuntuu siltä, että sitten valitetaan pätkätöistä, kun puhutaan näistä miehistövuokrausfirmoista. Niin onhan se aika outoa, että tuntuu, että työntekijällä pitäisi olla kaikki oikeudet, mutta ei mitään vastuuta. Mutta sen sijaan riski pitää ottaa joku muu, joka sitten kuitenkin niin kuin maksaa kaiken. Ja loppupeleissähän kyllä se on siitä, että kyllä se työntekijä sen maksun kantaa lopulta, että ei työnantaja esimerkiksi maksa niitä palkan sivukuluja, että kyllä se nyt loppujen lopuksi on työntekijän pussista pois. Heikelä Korporaatio. Kuin suukko naapurin rouvalle. Joko muuten kuntavaalit on tavoitteena? Totta kai kuntavaalit on tavoitteena. Tämänhetkisellä kannattajakorttikeräysvauhdilla päästäisiin puoluerekisteriin kyllä, mutta me haluttaisiin sinne sen verran ajoissa, että päästäisiin kuntavaaleihin syksyllä. No se on kyllä aika optimistinen, mutta hei, ehkä tämän haastattelun jälkeen teillä on se 5000 kasassa. Katsotaan, mitä se selviydyt. Ei mitään paineita, Jouni, mutta nyt jos sä vakuutat, niin tässä on mahdollisuudet. Hei, mennään kohta tuon Kreikkaan. Puhuttiin ihan pari sanaa vielä siis tästä irtisanomisesta ja siitä, että palkataan ihmisiä. Niin yrittäjä, jolla on siis mahdollisesti oma omaisuutensa liossa jossain bisneksessä ja palkkaa sitten työntekijöitä bisnestä varten, ei pysty irtisanomaan ihmisiä, vaikka haluaisi, koska se on lailla suojattua. Onko se niin, että esimerkiksi jos työntekijä on jollain tavalla tehoton, niin häntä ei voida sen perusteella irtisanoa? No periaatteessa kyllä, mutta käytännössä katsoen siitä voidaan aina voidaan haastaa oikeuteen, että kyseenalaistaa, että onko tämä tehokkuus nyt ollut riittävää vai ei. Et siis se on aina riski. Jokainen irtisanominen ja sitä myötä jokainen uuden ihmisen palkkaaminen on riski. No mitäs sitten, jos on sellainen ihminen, joka on niin sanotusti inhottava? Onko se irtisanomisperuste? No se ei todellakaan ole tällä hetkellä Suomessa irtisanomisperuste. Että se nimenomaan on mun mielestä hyvä pointti, että kyllä sehän työpaikoilla on paljon muustakin kuin vaan tästä niin sanotusta tehokkuudesta, mistä aina puhutaan. Että se on niin kuin yleistä työilmapiiristä, miten ihmiset tulee toisten kanssa toimeen ja niin edelleen. No mutta mitäs Jouni, kun sä oot tällainen ultrakapitalisti, jos hyväksikäyttäjä, ihmisten riistäjä ja sulla on 5 ihmistä tällä hetkellä töissä. Jos nyt yksi näistä 5 onkin sitten täysin yhteistyökyvytön, jos paljastuu vasta niin kuin työhaastattelu- ja koeajan jälkeen, että hän on kansankielellä mulkku. Ja hän myrkyttää kaikkien näiden muiden työntekijöiden fiilikset ja työmotivaation. Niin sä et voi häntä poistaa tästä työyhteisöstä, koska siihen ei ole perusteita, niinkö? Periaatteessahan siitä voisi yrittää keksiä jonkinnäköisen virallisen irtisanomisperusteen, mutta siinä on erittäin suuri riski, että tätä asiaa puidaan oikeudessa ja siinä on aina riskinsä, että oikeudessa tuleekin sitten häviö ja 2 vuoden palkka pitää maksaa. Joo. Okay. Onneksi mulla ei ole tällaisia ihmisiä töistä, mulla on vaan mukavia työntekijöitä. Totta kai, mutta ainahan voi joku palkata ja mistä sitä tietää. Niin ja toisaalta hätäkeinot keksii, että ainahan voi savustaa ihmisen ulos. Mutta sekin on niinku se taiteella. luovaa hulluutta. Se on totta, mutta sitten tällaisille ihmisille, jotka ovat inhottavia, niin niillä on niinku kokemusta siitä, että heille ollaan väkinäisiä ja niinku pitkät näytöt myös vasta savustuksesta. No joo, tämäkin on hyvä pointti. Okei, mutta mennään Kreikkaan. Kreikka, tuo jännä maa, josta pohjaa oikeastaan koko länsimainen hyvinvointiyhteiskunta tai demokratia. Viime aikoina ei ole mennyt niin kovin putkeen. Sulla oli keino pelastaa tämä koko Kreikka-sekoilu, Jouni Fleming. Kerro. No, ennen kuin mennään keinoon, niin pari sanaa siitä, mikä on mun mielestä ongelma. Ongelma on selvästi siinä, että liikaa menoja valtiolla suhteessa tuloihin. Ja tämä yhtälö on mahdoton ratkaista ilman, että niitä menoja karsitaan. Että valtion tulopuolen parantaminen on pitkällä aikavälillä kuitenkin aika vaikea. Veroja voidaan nostaa vaan tiettyyn rajaan asti ja sitten se kertymä rupeaa jo pienenä ja muutenkin verojen nosto aina vaan heikentää taloutta. No nyt kun siellä on ehdoteltu näitä erinäköisiä säästötoimenpiteitä valtiokassaan, niin polttopulloja, mellakoita, verta, kyynelkaasua. Niinpä, se on poliittisesti hyvin vaikea. Kreikassa 90-luvun puolesta välistä lähtien eletty tässä velkataloudessa. Että siellä on otettu velkaa ja niillä velkarahoilla
annettu ihmisille kaikkea kivaa ilmaiseksi, niin sanotusti ilmaiseksi. Että totta kai se on vaikea yhtäkkiä sanoa, että hei, anteeksi, mutta nämä olikin vähän velkapitoiset juhlat, että nyt on krapulan aika, että ei krapula ole kenenkään mielestä kiva. No ei varmasti, ainakaan Kreikan helteessä ajattele. No miten tästä sitten päästään irti? No, Kaikille kenkää. Se on se, mitä Jouni yrittää sanoa, se ei vaan kehtaa. Eli tavalliset työtä tekevät kreikkalaiset, heidän tulee kärsiä tästä sitten vai? ei tietenkään. Totta kai tulee. Ei tietenkään. Antakaa nyt Jouni vastata, herra jestas. Joo, hän ei ole päässyt sanomaan vielä mitään. Spekuloimme hänen mahdollisella vastauksella. Joo, se on tietysti mukavaa. Siis syy, miksi tavalliset kreikkalaiset nyt kärsii, on just se, koska poliitikot on siellä sotkeneet tämän järjestelmän. Et siis ratkaisu on se, että valtion roolia kavennetaan. Että valtion ei pidä olla mukana taloudessa joka asiassa. Kreikassa valtio omistaa kaikkia hotelleista, kasinoista, satamoista lähtien. Että onko tämä oikeasti niin kuin valtion rooli tällainen? Miten tämä on saatu tähän pisteeseen, tämä Kreikan tilanne? Kuka siellä on sitten ollut vallassa viimeiset parikymmentä vuotta? No, siellä on ollut lähes yhtäjaksoisesti tällainen PASOK-niminen puolue, joka tarkoittaa panhelleenistä sosialistiliikettä, joka on ihan niin kuin määrätietoisesti kasvattanut tätä julkisen sektorin koko ja valtion roolia taloudesta. Siis vasemmisto, Niin. jonka pitäisi olla pienen ihmisen asialla, on ajanut kansan siihen pisteeseen, että ollaan niin kuin granaatit kädessä kadulla. No, en mä niin kuin epäile, että he olisivat tätä tietoisesti tehneet. Totta kai he uskoivat auttavansa ihmisiä ja olevan niin kuin ihmisten asialla, mutta se vaan valitettavasti tällainen velkatalous johtaa tähän. Mutta onhan tässä meilläkin, siis ihan suomalaisilla, oma roolinsa. Me olemme olleet hyväksymässä Kreikkaa euroon. Koskaan ei missään vaiheessa kyseenalaistettu tätä asiaa. Ja muutenkin ollaan annettu Kreikan olla päätöksentekijöinä siinä, missä tasavertaisessa asemassa kuin kaikkien muidenkin. Eikä ole vasta nyt pari vuotta sitten alkoi lumipäähän pöllyämään, mutta kukaan ei meiltä ota mitään vastuuta asiasta. No itse asiassa... Tänä päivänä virkana astuva presidentti on ollut valtiovarainministerinä tekemässä päätöksiä Kreikan hyväksymisestä euroon. No juttuukaan kuuluu, että Niinistö olisi sanonut mitään, että tulipahan tehtyä mokaa. Joo, no itse asiassa Kreikkahan pääsi koko rahaliittoon omia taloustietoja vääristämällä, että 2003. Ja tämä 2004 valtiovarainministeri myönsi tänne, että he oikeastaan vähän huijasi tässä, että vähän paranneltiin näitä velkaisuusasteita pienemmäksi. Luovaa kirjanpitoa. Niin, että ketä siinä nyt jälleen syyttäisi, että... Mites Jouni Fleming edistyspuolue, Kreikan velka, niin paljon se kasvaa tällä hetkellä? Se kasvaa tuollaista vaatimattomat 50 000 euroa minuutissa. 50 000 euroa minuutissa? Tähän kannattaa ottaa vertailukohdaksi Suomi. Suomessa vastaava luku 15 000 minuutissa. Me huomataan, että me ollaan matkalla aika lailla samaan suuntaan, että meidän vauhti on vaan vähän pienempi, että sen takia tämä Kreikan tilanne kannattaa niin kuin pitää mielessä aika tarkkaan, että meillä on ihan täsmälleen sama suunta kuin Kreikalla. No me ollaan nyt parikymmentä minuuttia, me ollaan tässä istuttu ja jauhittu tätä juttua, niin siis jos 50 000 tulee minuutissa, niin mun laskujen mukaan se on sitten se milkku täynnä euroissa velkaa. Kreikalle. Niin. Meille 15 minuutissa, 15 tonnia. Pitääkö Kreikan erota eurosta tai erottaa eurosta? No, tässä tilanteessa mä lainaisin, mitä Jan Hurri kirjoitti mun mielestä hyvin Taloussanomissa, että tämän Kreikka-kriisin pahin mahdollinen skenaario, jos euroalue ei hajoa. Ahaa. Okei. Mitäs tämä tarkoittaa? Muutama peruste tähän, kiitos. No, siis ylipäätänsä tämä näin monen eri valtion rahaliitto ilman kuitenkaan yhtenäistä talouspolitiikkaa, se on ollut tuhon tuomittu alusta lähtien, että Milton Friedman esimerkiksi ennusti, että 2013 rupeaa olemaan viimeistään se vuosi, milloin rahaliitto hajoaa ja näyttää siltä, että hän voisi osua oikeaan. Heikelä Korporaatio. Same but different. Ollaan puhuttu tuossa Kreikasta. Ihan sellainen spekulaatio vielä tähän, että jos Kreikka lähtee eurosta ja perustaa uudestaan esimerkiksi tämän drakmansa, niin voisi kuvitella, että siitä tulee pieniä ongelmia heille, koska sitten sen jälkeen ainoa, missä tätä drakmaa käytetään, on heidän valtion rajojen sisäpuolella, ja kun kaikki tietää, että he on käytännössä maksukyvyttömiä, niin he joutuu painamaan sitä sellaisia määriä, että ei sillä ole niin kuin mitään arvoa missään. Se on niin kuin rupla Neuvostoliitossa. Joo, siis tässä tilanteessa ei oikein ole helppoja ratkaisuja, mitä voisi luvata, että olisi joku patenttiratkaisu, jolla yhdessä yössä tai ongelma ratkeisi. Että
Tämä tilanne olisi muutama vuosi sitten ollut vielä paljon helpompi korjata. Nyt rupeaa olemaan keinot tosi vähissä. Kyllä semmoinen kunnon 90% devalvaatio piristää kummasta. Muistuttaa taas kuolevaisuudesta. Aivan. Hei, mennään huumeiden kieltolakiin. Sä oot, Jouni, todennut aikaisemmin, että huumeiden kieltolaki ei toimi. Vähän perusteluja, kiitos. Vähän perusteluja, että miksi huumeiden kieltolaki ei toimi. No, Niin. Me ollaan aika nuoria kaikki, että me ei muista, miten alkoholin kieltolaki ei toiminut, mutta siis kyse on täsmälleen samasta asiasta. Ihmiset, kun haluaa jotain, niin se, että me kielletään tavallaan tarjontaa, niin ei se estä sitä kysyntää. Tarkoitatko sä siis, että tyyliin tuolta pitäisi saada jointtia kaupan tiskiltä, vähän niin kuin Amsterdamissa? Kyllä, hän nyökyttää. Joo, siis... Mutta eikö se tee niin, että jos sitä on joka puolella tarjolla, eli se on helpommin saatavilla, niin suurempi osa ihmisistä kokeilee, jää koukkuun? En usko siis. Esimerkiksi Suomessa oli heroiini laillista tavaraa 50-luvulla asti, ei Suomessa ollut huumeongelmaa ennen kuin tämä huumeiden kieltolaki astui voimaan. Paitsi olihan. Sotaveteraanit oli, joka toinen oli joku narkkari, johtuen näistä lääkkeistä, mitä ne veti. Tästä ei saa puhua. Anteeksi. Ei puhuta siitä. Mutta siis jos puhutaan mittakaavasta, mikä ongelma, ei nämä sotaveteraanit ollut tuolla kadulla ryöstelemässä ihmisiä sen takia, että ne saisi sitä ainettansa. Mutta Jouni Fleming, kaikki eivät ole niin vahvoja ihmisiä kuin sinä. Sä et ainakaan omien kotisivuiden mukaan käytä alkoholia, etkä käytä huumeita, mutta sallit sen kaikille muille. Mutta mä tiedän tapauksia ihmisiä, joista vähän niin kuin tilaisuus tekee varkaan. Kun alkoholia on saatavilla, huumeita on saatavilla, niitä käytetään sitten pikkasen enemmän kuin lääkäri määrää. No se jotenkin oletat, että jos me kiellettäisiin ne, niin sitten nämä ihmiset ei käyttäisi niitä. Että kyllähän meillä on moni asia Suomessa kiellettyjä, mitä ihmiset haluaa ja niitä käytetään. Että se on ihan yksi asia, että hyväksyykö huumeiden käytön. Et mun mielestä se on tyhmää sikäli, että mä en itse käytä mitään, mutta tämä on vaan mun henkilökohtainen mielipide. Mutta siis se, että jos pitää sitä huonona ajatuksena, niin mikä olisi paras tapa puuttua siihen, ja kieltolaki nyt ei ole siihen paras. Että se kieltolaki on itse asiassa portti kovempiin huumeisiin. Tämä oli uuden ajan porttiteoria tämä. Joo, siis, kun ei ole mitään virallista tietystikään huumeiden kieltolakia, mutta siis sä oot sitä mieltä suomeksi, että siis se, että huumeet ovat lainvastaisia, niin se on portti koviin huumeisiin. Mä voin selittää tämän. Anna tulla. Tällä hetkellä, kun huumeet on laittomia, se on taloudellisesti kannattavampaa huumeiden salakuljettajille salakuljettaa mahdollisimman vahvoja huumeita. Kannabiksen salakuljettaminen Suomeen, se on iso ainetta, se on halpaa, se on tosi vaikeaa. Sen sijaan paljon helpompaa salakuljettaa vaikka heroiinia Suomeen. Sitä riittää, kun sä tuot kilon, se ei riitä, jos sä tuot marihuanaa kilon. Joten tämä vääristää markkinoita siihen suuntaan, että heroiinin suhteellinen tarjonta on paljon suurempaa kuin esimerkiksi kannabiksen. Juuri näin, vääristää markkinoita, joo. Nyt sä puhut ihan oikealla kielellä. Se on mitäs Jouni Fleming, mä oon käsittänyt, esimerkiksi Portugalissa tehtiin tällainen, vajaa 10 vuotta sitten, tällainen järjestely, jossa siis kaikki huumausaineet dekriminalisoitiin. Eli käytännössä siis sä et saa enää minkäännäköistä tuomiota riippumatta siitä, mitä kannat mukanasi taskussa. Onko mitään tietoa, mitä se on vaikuttanut siellä? Joo, sehän dekriminalisoitiin tapahtui muistaakseni vuonna 2001, eli siitä on jo tosi paljon kokemuksia. Kokemukset on se, että esimerkiksi HIV-positiivisten määrä neulahuumeisiin liittyen se on romahtanut. Ja sitten just tämä mun porttiteoria juttu on pättenyt siellä täysin, eli kun huumeiden käyttö on tavallaan ollut sallitumpaa, niin se on johtanut siihen, että kannabiksen käyttö on vähän lisääntynyt, mutta toisaalta vahvempien huumeiden käyttö on vähentynyt, koska harvat nyt haluaa vapaaehtoisesti ruveta käyttämään vahvoja, että yleensä ihmiset tykkää enemmän mieluista. Mutta mites, Jouni Fleming, sä siis näet oikeasti niin, että mä menen kauppaan, mä sanon, että mä ottaisin yhden rasvattoman maidon, L&M, sen jälkeen vielä gramma heroiinia ja 1 jointti. No siitä nyt tietysti voidaan keskustella, että mitä tämä käytännössä toteutettaisiin. Esimerkiksi Suomessa on ollut kaikki nämä aineet apteekkitavaraa 50-lukuun asti. Paitsi reseptivapaata jopa joskus kokaini. Joo, siis kyllä. Sitä sai aikanaan ja sitten ihmiset rupes, kun tässä on just se ongelma sitten, että minkä takia se kiellettiin, sekin hauska, anteeksi ei hauska vaan kamala asia, älkää nyt ihmiset. No. Joskus siinä itsenäistymisen aikoihin, niin ihmiset rupes tosiaan hakemaan sitä apteekista kuin sokeria.
Ja sitten se aiheuttaa sellaisia ongelmia, että 3-5 leipoo niin kuin pumppu kiinni tuonne golfkentälle. Niin siinä on tietty ongelma. Että siinä on just tämä, mitä Harri sanoi, että kaikki eivät ole vahvoja, vaan sitten osa jengistä vetää överit. Mutta ootko sä tuollainen darwinisti, että sä vaan toivot, että jengi kuolee? Ainoastaan vahvat ihmiset jäävät pyörittämään tätä yhteiskuntaa. En tietenkään. Siis kyllähän tälläkin hetkellä ne ihmiset, jotka haluaa käyttää sitä koko ajan, niin kyllä ne käyttää sitä, ne pelaa sitä golfia ja sydän leipoo kiinni ihan samalla tavalla kuin aikaisemminkin. Et nyt he joutuu maksaa siitä enemmän, se aine on epäpuhdasta, niitä ihmisiä kuolee siihen, että ne tulee vetäneeksi jotain saippua, jotain kemikaalia, mitä ne luulee kokainiksi. Mutta Jouni, onhan se niinku varmaa, että meidät ihmiset on rakennettu niin, että se asia, mikä on sallittua, niin sitä saa kokeilla. Eiks niin? Näinhän se menee. Ja ihan tavallisesti, jos sä meet tuolta kysymään yläasteikäisiltä, että mikä on kiellettyä ja aiotko kokeilla, niin hyvin moni sanoo, että huumeet on kiellettyä ja en aio niitä kokeilla. Mutta jos ne on sallittuja, niin kyllä se kynnys siihen kokeiluun on paljon pienempi. No, en allekirjoittaisi tuota, että kyllähän jos sä menet kysymään, että kuinka moni suomalainen on kokeillut vaikkapa kannabista, niin kyllä se on aika iso se luku, vaikka se on laitonta. Ja sitten jos nyt puhtaasti puhutaan vaikka haittavaikutuksista, niin jos vaikka osa alkoholin käyttäjistä siirtyisi polttamaan pilveä, niin olisi se nyt niinku terveyden kannaltakin parempi vaihtoehto. Ei, ei saa sanoa. Anteeksi. Jouni Fleming, edistyspuolue, nämä on aika raflaavia väitteitä, mutta miten sitten, kun nyt ollaan huolissaan niin kuin esimerkiksi alkoholin mainonnasta, peruspalveluministeri hyppii seinille, friikkaa näistä asioista, niin laittaisitko kuitenkin niin kuin jonkun mainoskielon, että esimerkiksi sä et voi herskaa myydä niin kuin, tavallaan niin kuin sixpackin hinnalla 10 satsia. 6 grammaa 5. Niin. Siis lähtisitte jopa niin pitkälle apteekista, niin jos sä saisit erinäköisten kampanjoiden seurauksena, niin ostaa sitä. Miten pitkälle sä veisit tämän? Ja tulisiko Kela-korvausta? Tulisiko herskasta semmoinen sisävetotuote? Niin, sellainen nice to have -tuote. Heikelä Korporaatio. Kiitos 2009. Sä olet ainakin oman ilmoituksesi mukaan hyvin arvoliberaali ja tämä tuntuu pätevän niin talouteen kuin äsken tuossa puhuttiin vähän huumepolitiikasta tai mahdollisesta tulevasta huumepolitiikasta. Ja mä jotenkin nivoan nämä kaksi asiaa nyt yhteen ton sun äskeisen lausuman perusteella. Eli ymmärsinkö oikein? Mikäli huumeet vapautetaan, niin siinä toimivat sellaiset markkinatalouden lait, että kokaini tulee olemaan puhtaampaa käyttäjälle. Sä sanoit, että kun huumeet on kielletty ja niitä johtaa siihen, että ihmiset käyttää epäpuhdasta kokainia. Ja nyt Jouni, ennen kuin vastaat, niin jos sä vastaat oikein, niin Harri täyttää heti käyttäjäkortin tai tämän kannattajakortin. Eli jos huumeet vapautetaan, onko kokaini puhtaampaa? Kyllä, voit olla huoletta. Hyvä, Harri. No niin. Siinä se suuri huolenaihe. Mutta jos mennään ihan tähän niin kuin perusfilosofiaan, mikä tämä kaiken takana on, niin vähemmän valtiota on parempaa valtiota, tai vähemmän valtiohallintaa on parempaa hallintaa, niinkö? Onko se perusajatus? Se on se perusajatus, että se lähtee siitä, että mun mielestä ihmisten pitäisi voida päättää itse omasta elämästään, nimenomaan alleviivataan omasta elämästään, että siis elää omaa elämäänsä niin kuin ihminen itse haluaa, kunhan ei taas häiritse muiden, kunhan ei haittaa muille. Että esimerkiksi nyt puhuttiin näistä huumeista, mikä on tietysti seksikäs aihe, niin siihen liittyy tietysti se, että se ei tarkoita sitä, että ihmiset sais huumepäissään aiheuttaa vahinkoa muille, vaan siis se, että jos sä pystyt harrastamaan tätä niin, että se on sun oma asiasi, niin sitten valtion ei pitäisi puuttua siihen. No, tätähän myydään aina sitten niin kuin lisäturvallisuudella sitä, että rajoitetaan jonkun vapautta. Joo, no monenlaisia asioita myydään tällaisilla kiiltokuvilla, mutta se mihin ne johtaa on yleensä täsmälleen päinvastaiset. Erityisesti jos puhutaan mitä valtion sääntely saa aikaiseksi, että se lopputulos on yleensä täysin päinvastainen, mitä poliitikot puhuu. Okei, no mutta mihin pisteeseen tämä nyt pitäisi ajaa sitten? Kuinka vähän Suomessa pitäisi olla niin kuin valtion hallussa asioita? Mistä kaikista valtion pitäisi päättää ja mistä sen pitäisi olla poissa? No mun mielestä me voidaan katsoa vähän Suomen historiaa, että miten tämä Suomen valtio on perustettu. Että jos me katsotaan Suomen itsenäisyyden alkuaikoihin, niin meillä esimerkiksi työttömyys ei ole ollut ongelma silloin. Että silloin oli hyvin vähän lakeja, jotka vaikeutti ihmisten työllistymistä. Tämä on myös
ei sattumalta aikaa, jolloin tässä maassa rakennettiin tämä hyvinvointi, mistä me tällä hetkelläkin nautitaan, että silloin tämä suomalaisten vauraus enimmäkseen on rakennettu. No miten tämmöinen kaikkien rakastama ja kaikkien käyttämä terveydenhuolto? No tämä on hyvä esimerkki, koska jos me voidaan puhua yhtään mitään terveydenhuollon tavallaan valtion roolin vähentämistä terveydenhuollosta, niin sitten me varmaan voidaan puhua jossain muissakin aloilla, koska terveydenhuolto tuntuu olevan tällainen pyhä lehmä. Sähän olette ehdottanut Suomeen jopa Singaporen terveydenhuoltomallia. Joka on minkälainen? No mä sattumalta näin Turun Sanomiin kirjoittamasi kolumnin, ja siellä ainakin sun mukaan se homma menee niin, että ihmiset maksavat vähemmän veroja, ja siitä osasta veroja, mitä he maksaa, niin menee jonkunnäköiselle terveydenhoitotilille, josta sitten aikanaan, kun he tarvitsevat terveydenhuoltopalvelua, niin sieltä tililtä otetaan sitten sitä rahaa. Jotenkin näin. Ja ainoastaan siinä vaiheessa, jos ihmisen tili on tyhjä, niin siinä vaiheessa käytetään veronmaksajien rahoja. Että se on se pointti, että tässä ei ole kyse siitä, että köyhille ei olisi terveydenhuoltoa. Ja nimenomaan tämä tiliajattelu tässä tuo tätä markkinataloutta mukaan tähän, kun ihmiset näkee, että jos mä menen siihen niin sanotusti ilmaiseen terveydenhuoltoon, niin se oikeasti vähentää mun terveystilin rahaa, niin se tarkoittaa, että pitäisiköhän vähän miettiä, että minkälaista palvelua haluan ja mihin menen ja minkälaisen vaivan takia menen. Että se antaa sitä taloudellista kannustinta ihmisille itselleen niin miettiä sitä omaa rahan käyttöönsä, vaikka kyse on tavallaan valtion takaamasta palvelusta, niin silti se tuo tätä markkinatalouden näkökulmaa ja markkinatalouden mekanismia mukaan tähän. No, Thomas Taussi, eli blokkaaja tuolta Uuden-Suomen sivuilta, nuori kaveri, joka vannoo tällaiseen niin kuin liberalistiseen maailmankuvaan. Ja hän oli sitä mieltä, että ei pitäisi olla mitään tällaista käsitettä lääkäri tai valelääkäri, vaan jokainen päättää niin kuin itse, että kenen luokse nyt mennään sitten hakemaan jotain troppia. Niin, homeopaati. Mennäänkö valelääkärin luokse? Ei, siis, käytännössä siis ei ole minkäännäköisiä valtion lyömiä leimoja siihen, että kuka on valtuutettu lääkäri tai kuka ei. Että sä voit mennä minkä tahansa noitotohtorin luokse. Sitten siinä on niin kuin vapaa kilpailu. Menisit sä näin pitkälle, Jouni Fleming? No, en ehkä menisi ihan näin pitkälle, mutta siis jos puhutaan ylipäätään tästä lääkäreiden lupamenettelystä, niin sehän nyt on Suomessa aika älytöntä. Esimerkiksi Suomessa suomen kielen taito on ehdoton vaatimus lääkärille, vaikka Suomessa asuu paljon ihmisiä, jotka osaa hyvin englantia. Mäkin esimerkiksi voisin mennä lääkärille, jonka kanssa mä puhuisin englantia, jos mä vaikka säästäisin sillä. Että Suomessa on pulaa lääkäreistä, miksi pitää tehdä niin vaikeaksi tänne saada uusia lääkäreitä? Tai no syyhän tietenkin tähän on selvä, että tietyt eturyhmäthän tätä lobbaa tätä, että mahdollisimman vähän lääkäreitä ja mahdollisimman vaikea päästä lääkäriksi. Joo. Okei, no mutta siis sä et ole täysin niin kuin anarkisti sen suhteen, että mä huomaan, että edistyspuolueella, kun mä ennustan, mitä teille käy. Te ensin saatte sen 5000 kannattajakorttia koko ja saatte ehkä tulevissa syksyvaaleissa jonkunnäköisen menestyksenkin aikaiseksi. Ja sitten sitä pikkuhiljaa muovautuu sellainen vähän niin kuin, mikä sitä oli, Risto E.J. Penttilä ja nuorsuomalaiset. Niin samalla lailla sitten te murenette sinne yhteiskunnan rattaistoon. Soraäänet hiljenevät ja pyörät pyörivät. Niin, tuleeko sinustakin jonkunnäköinen elinkeinoelämän äänitorvi, joka pyrkii Europarlamenttiin isolla rahalla ja saa melkein 50 000 ääntä? Penttilällehän kävi näin kokoomuksen listoilta vielä. Joo, no voin tässä suorassa lähetyksessä vakuuttaa, että en tule koskaan pyrkimään mihinkään EU-virkaan, koska en kannata EUta. Mun mielestä se on erittäin vahingollista Suomelle ja suomalaisille. En todellakaan pyri missään EU-vaaleissa, en lähtisi edes ehdokkaaksi. Heikelä Korporaatio.